tiedä, pääsisikö tästä mitenkään. Ainakin vähän tuota pientä sais auki tuosta.
laittaa siihen, otan vaan kiinni. Yeah.
tuota on viljelyssuo on tiiän tämä on aikana. En ole niittelin tätä.
kannata tehdä, näin kun nyt.
ketjupiata, vähän sen semmonen tuntuma, mikä ketjuperkelelle, niin on perkele. No nythän minä keksin tämmösen ketjun lennätä. No vitun semmoista seipäikköä tuonne. Nytpä minä keksin lennätän ketjun pohjaa. Oikeita pejiä nyt. Nyt on oikeita pejiä. Ketju ihan helvetti. Nyt on. Nyt mennöö hyvästi. Nyt on hyvästi. Ketjun ihan katkas. Perkele. Nytpä on hyvästi asiat. Näin se pitää tehdä. Samohon nyt tänä päivänä. Mielellään. Kettu helvettille. Thank you.
niinhän sitä on vaan käytiin tuolla perällä. Minä oksan maton tein tuota siihen. Ja niinhän sitä tuli käytyä tuolla perin. Sitä nyt kaivurillekin jäi semmonen, mikä tuo seiväs on tossa. Mäneen Välimäki. Kaivurillekin tullu siihen oksamaan, sutton oksoon. Picture.